Pasi Laitila. Bongasin sut täältä Mosa-hallista ja onko 203. liigapeli huomenna fakta? Kyllä, olisi ainakin tarkoitus päästä, että paikalle tullaan ja valmentajasta riippuu, että päästäänkö kentälle. Mikä sai sut vielä kerran tulee erän sinisiä vähän kokeilemaan? No itse asiassa tää kaikki, niin kuin kaikki muutkin hyvät äänet syntyy saunan lauteella, niin Teemun kanssa vähän juteltiin asioita ja loukkaantumisia siinä. Ja itse oli hyvä rauta tulla kokeilemaan, että mikä on nyt meno tällä hetkellä ja samalla testataan tässä, mikä on, onko Ukon kunto kuinka huono vai kuinka hyvä ja katsotaan sitten. Ja tämmönen pieni testimuoto tässä nyt huomiseen peliä. Olet ollut 10 kautta tosiaan erässä ja voidaanko nyt sit puhua ihan comebackista vai ollaanko vielä? No ei ihan vielä voida puhua, että katsotaan huomisen pelin jälkeen ja katsotaan sitten pikantilaa. Loistavaa, kiitoksia ja tsemppiä peliin. Kiitos.